6 kun tänäänkin radion mä avasin, ne siellä leukaa heitti jo. Anni H. ja Perälä sekä itse isäntä, herra Jarse Paatero. Ehti nyt en töihinkään, kun jäin ihmettelemään hobbimuusikon biisiä Cheekistä. Oli pakko kuunnella koko juttu-ohjelmaa, mä jäin koukkuun jo ekasta spiikistä. Mielen vikanen, vähän likanen, mut ei pikanen, se on aamulypsy. Mielen vikanen, vähän likanen, mut ei pikanen, se on aamulypsy. Joka aamu kello 6, kello 6, kello 6, aamulypsy. Joka aamu kello 6, kello 6, kello 6, aamulypsy. Lypsyssä ei säästellä, eetteriin voi päästellä sen mitä muut ei uskalla. Juha kertoo masseistaan ja ajo jättikasseistaan, joita kantaa tuskalla. Perälä on bongannut paistin taas ja bongannut Annille raportoi tytöistä nuorista. Show rauhoittuu kun Maltalta tulee pullo postia, siitä kiitellä voi pappa vuorista. Mielen vikanen, vähän likanen, mut ei pikanen, se on aamulypsy. Mielen vikanen, vähän likanen, mut ei pikanen, se on